ministeriön Suomen yrittäjien Finveran vuosittaiseen, itse asiassa kaksi kertaa vuodessa järjestetään PK-yritysbarometrin julkistamistilaisuuteen, ja nyt on tietysti alkuvuodesta, kun ollaan, niin vuoden ensimmäisen barometrin julkistaminen. Ja aamun ohjelma on sellainen, että ensiksi avauspuheenvuoro pitää elinkeinoministeri Wille Rydman, tämän jälkeen pääekonomisti Juhani Proterus Suomen yrittäjistä esittelee yritysbarometrin tuloksia, ja tämän jälkeen vielä lopuksi Finveran Juuso Heinilä kertoo yritysten rahoitustilaisuudesta, jonka jälkeen sitten on mahdollisuus kysyä siellä täällä paikan päällä ja netin kautta. Mutta aloitetaan, että ministeri, olkaa hyvä. Hyvää huomenta ja myöskin omasta puolestani tervetuloa tänne työ- ja elinkeinoministeriön, Suomen yrittäjien ja Finveran yhteiseen vuoden ensimmäiseen PK-yritysbarometrin julkistamistilaisuuteen. Tässä aivan aluksi voisimme tarkastella hieman maailmantalouden isoa kuvaa. Sen suunnan hahmottamiseen liittyy tällä hetkellä useampiakin haasteita, jotka tekevät talouden näkymien ennustamisesta poikkeuksellisen epävarmaa. Keskeisinä syinä ovat inflaation ja rahapolitiikan vaikutusten epävarmuus. Lisäksi geopolitiikkaan liittyy lukuisia riskejä, jotka voivat toteutuessaan lisätä epävarmuutta ja talouden häiriöitä. Epävarmuudesta huolimatta maailmantalouden näkymät vaikuttavat aavistuksen verran valoisammilta kuin viime syksynä. Kaksi viikkoa sitten kansainvälinen valuuttarahasto IMF julkisti oman ennusteensa maailmantalouden näkymistä. Sen mukaan globaali talous kasvaisi reilulla 3% tänä vuonna ja jatkuisi samansuuruisena kasvuna myös ensi vuoden puolella. Kasvun odotetaan kuitenkin jäävän keskivertovuotta verkkaisemmaksi. Yhdysvaltain talous yllätti viime vuonna positiivisesti kasvullaan. Ennusteen mukaan Yhdysvalloissa talouskasvu olisi kuitenkin hidastumassa tänä vuonna. Taantumaa ei Atlantin takana ole näköpiirissä, vaikka rahapolitiikka siellä jatkuukin kireänä. Euroalueella talouden odotetaan elpyvän hieman vaikean viime vuoden jälkeen. Silloin korkea energian hinta ja inflaatio painoivat ostovoimaa. Euroalueen talouskehitystä jarruttaa edelleen Venäjän laiton hyökkäyssota Ukrainassa. Myös rakentaminen on useassa maassa syvässä kriisissä. Maailmantaloudessa inflaation odotetaan laskevan tänä ja ensi vuonna. Keskuspankit eri mantereilla tarkkailevat kuitenkin inflaation kehitystä hyvin kiinteästi. Euroopan keskuspankista ohjauskoron laskun on vihjattu tapahtuvan tulevana kesänä, jos inflaatio laskee kohti asetettua tavoitetasoa. Yhdysvalloissa keskuspankki on väläytellyt julkisuudessa samantapaista aikataulua. Edellä sanottuihin ennusteisiin sisältyy kuitenkin alussa mainitsemiani epävarmuuksia. Kärjistyessään geopoliittiset riskit saattavat haitata maailmantalouden kasvua ja kiihdyttää inflaatiota vielä useaan kertaan. Geopoliittisten jännitteiden lähteitä taas maailmasta löytyy paraikaa valitettavasti useampiakin. Euroopassa Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa jatkuu ja voi aiheuttaa suurta epävarmuutta hintakehityksessä. On olemassa myös riski, että Lähi-idässä käynnissä oleva konflikti laajenee. Tällä voisi olla kielteisiä vaikutuksia maailmantalouden kasvuun. Vaikutukset kanavoituisivat tällöin öljyn hinnan heilahtelujen sekä rahtiliikenteen vaikeutumisen kautta. Merireitti Aasiasta Eurooppaan on jo osoittautunut useamman kerran vaaralliseksi Punaisella merellä, ja aluksien määrä Hyvän Toivonniemen kiertoreitillä on lisääntynyt, ja sitä myöten kuljetuskustannukset myöskin nousseet. Jos kuitenkin palataan kotimaan tilanteeseen, niin Suomen talouden startti vuodelle 2024 vaikuttaa vaisunpuoleiselta. Silti näkymien ennakoidaan kirkastuvan loppuvuotta kohden. Kun talouden kasvua jarrutelleet korkea inflaatio ja korot laskevat, kysynnän ja tuotannon arvioidaan elpyvän.
Tämä vaikuttaisi luonnollisestikin myös työllisyyteen suotuisasti. Suomen talouden osalta ei kuitenkaan vielä voida huokaista helpotuksesta. Talouden epävarmuus näkyy myös siitä, miten talousennusteita on viime vuosina muokattu uusiksi nopeallakin tahdilla. Toivomme tietystikin, että talouden elpymistä loppuvuoteen ennakoivat ovat nyt oikeassa. Viime vuonna Suomen talous eli matalasuhdannetta, kun hintojen ja korkojen nousu kurittivat investointeja ja kotitalouksien ostovoimaa. Valtiovarainministeriö onkin arvioinut, että Suomen talous supistui 0,5% viime vuonna. Mutta jos Suomen taloudella on haasteita, eivät ennusteet tärkeiden vientimaidenkaan, Saksan ja Ruotsin, talouksista myöskään yllätä positiivisesti. Erityisesti Saksan teollisuuden näkymät vaikuttavat heikoilta. Energian hinnan nousu ja aasialaisen autotuotannon kasvu ovat koetelleet Euroopan teollista sydäntä. Myös Ruotsin talous päätyi loppuvuonna 2023 taantumaan. Tilanne Pohjanlahden toisellakin puolella on ollut vaikea muun muassa rakennusalan kriisin johdosta. Suomen taloudessa tarvitaan nyt kipeästi uudistumista. Siihen olemme hallituksen puolesta kantamassa oman kortemme kekoon. Teemme tarvittavat työmarkkinauudistukset, olemme aloittaneet teollisuuspoliittisen strategian valmistelun ja olemme vahvistamassa voimakkaasti tutkimus- ja kehitystoiminnan rahoitusta. Sillä kuten tiedämme, Suomen menestys ja kasvu perustuvat osaamiselle, uudelle tiedolle ja innovaatioille. Hallituksessa olemme sitoutuneet toimeenpanemaan parlamentaarisen TKI-työryhmän ehdotukset siitä, miten Suomen T&K-toiminnan menot nostetaan 4% bruttokansantuotteesta vuoteen 2030 mennessä. Tähän liittyen otan esille muutaman tuoreen PK-yritysbarometrin uudistumiseen liittyvän tuloksen, jotka ilahduttavat. Barometrin tulosten perusteella näyttää siltä, että yritykset ymmärtävät innovaatioiden ja tuotekehityksen merkityksen menestyksen lähteenä. Suurin osa, eli 60% vastanneista PK-yrityksistä on pitämässä innovaatioiden, tuotannon ja tuotteiden kehitystyön tason ennallaan vaikeasta suhdannetilanteesta huolimatta. Yrityksissä ymmärretään, että kehitystyö on välttämätön osa yritysten uudistumista ja kasvua. Teollisuudessa ja palveluissa odotetaan eniten innovaatiopanostuksien kasvua. Teollisuudessa lähes neljännes ja palveluissakin yli viidennes PK-yrityksistä odottaa innovaatioiden sekä tuotannon ja tuotteiden kehitystyön kasvavan seuraavan vuoden aikana. Muutama sana nyt valmisteilla olevasta teollisuuspoliittisesta strategiasta. Sen tarkoituksena on tukea yritysten kestävää kasvua ja kansainvälistymistä sekä laajemmin elinkeinorakenteen uudistumista maailmantaloudellisessa tilanteessa, jossa investoinneista valitettavasti yhä enemmän kilpaillaan nimenomaisesti valtion maksamien investointitukien kautta. Tämä teollisuuspoliittinen strategia tähtää myös teollisten työpaikkojen säilymiseen Suomessa. Tämän valmisteltavan strategian ytimessä on globaaliin kilpailutilanteeseen ja geopolitiikan muutoksiin vastaaminen suomalaisesta näkökulmasta. Muutosten myötä markkinoiden toimivuutta painottavan politiikan rooli on ikävä kyllä heikentymässä. Sitä vastoin kilpailukyvyn puutteita paikkaavat valtiontuet ja protektionismi ovat kasvussa. Nämä muutokset ovat luonnollisestikin ongelmallisia Suomen kaltaisen pienen avotalouden kilpailuasemalle. Tästä huolimatta joudumme luonnollisestikin pienenä maana aina sopeuttamaan oman toimintamme siihen pelikenttään, jonka meitä isommat pelaajat meille ovat rakentaneet, ja tähän kysymyksen asetteluun osaltamme uuden teollisuuspoliittisen strategian muodossa pyrimme vastaamaan. Tähän strategian valmisteluun liittyy olennaisesti myös tutkimus- ja kehitystoiminnan vahvistaminen. Tämä strategia valmistellaan tiiviissä yhteistyössä elinkeinoelämän kanssa, jotta voimme luoda yhteisen näkemyksen siitä, miten kasvun edellytyksiin vaikutetaan. Tarkoituksena on, että tämä teollisuuspoliittinen strategia valmistuu tämän vuoden aikana. Kiitoksia.
Kiitoksia ministeri. Ja nyt seuraavaksi sitten Suomen yrittäjistä Juhani Proteus. Kiitos ja hyvää huomenta myös omasta puolestani ja tervetuloa tuoreen PK-yritysbarometrin tuloksien julkaisemiseen. Ja ehkä heti ensimmäisenä voisi nostaa esille tulosten ehkä tärkeimmän ja myös yllättävimmän tuloksen, joka oli se, että PK-yritysten tunnelmat ja suhdannenäkymät ovat kääntyneet jopa heikompaan suuntaan. Eli kun ministeri äsken totesi oikein, että globaalisti taloustunnelmassa on tapahtunut pientä viriämistä sitten edellisen kyselymittauksen, niin sama ei näy tällä hetkellä PK-yritysten tunnelmissa. Ja kyllä tämän pohjalta voi sanoa, että Suomen talouden alkuvuoden näkymät näyttävät todellakin heiveröisiltä tai jopa heikoilta. Jos mietitään, että minkä takia PK-yritysten tunnelmat ovat näin heikot ja minkä takia ne ovat jopa kääntyneet heikompaan suuntaan, niin ehkä yksi selittävä tekijä voi hyvinkin olla se, että tämä vaisusuhdannekehitys, matalasuhdanne on kestänyt jo toista vuotta. Ja monella PK-yrityksellä puskurit ovat ehtyneet ja kun kysyntä on sakannut jo pidempään päin, niin enää ei ole niitä puskureita tämän heikon tilanteen turvaamiseksi ja nyt se sitten näkyy tunnelmissa aika selvästi. Myös se, että se taloustilanne ei ole kääntynyt vieläkään parempaan suuntaan, vaikka odotuksia on ollut jo pidempään ja toiveita pidempään, niin alkaa sitten nakertaa myös PK-yritysten luottamusta. Selvää on myös se, että ei työmarkkinatilanne ja poliittiset lakot helpota tätä Suomen talouden tunnelmia ja näkymiä tässä hetkessä. Ehkä toinen keskeinen havainto ja uutinen on se, että erot ovat myös poikkeuksellisen suuria eri puolilla maata. Eli tämä hyvinkin heikko saldoluku pätee suurimpaan osaan maata, mutta ei aivan kaikkialle. Ehkä se kirkkain tähti sieltä voi nostaa esille, missä näkymät ovat kaikkein parhaimmat ja positiivisimmat. Ja positiivisella puolella on Lapin PK-yritysten talousnäkymät, jotka ovat +4. Ja tämä iso ero moneen muuhun maakuntaan, missä erityisesti itärajan tuntumassa, mutta myös Kanta-Hämeessä ja Etelä-Savossa puhutaan -20 tai synkemmistäkin lukemista, niin johtuu sitten näistä Lapin taloustilanteen positiivisista vireistä. Todennäköisesti nyt meneillään oleva talvi tulee olemaan Lapin matkailussa vahvin matkailutalvi sitten, tai itse asiassa rikotaan vuoden 2019 edeltävät ennätykset ja myös kaivosteollisuuden positiivinen tilanne siellä näkyy siinä yrityskentässä laajasti. Eli alueelliset erot poikkeuksellisen suuria, taso ja suunta jopa heikompi yleisesti koko maassa. No jos katsotaan toimialojen välillä tätä tilannetta, niin sielläkin erot ovat poikkeuksellisen suuria ja ei ehkä mitenkään yllättävästi, mutta kyllä nämä ovat havahduttavia, miten heikosti tällä hetkellä erityisesti rakentamisessa, mutta myös teollisuudessa. Kuten kuultiin ministerin puheesta, Suomen keskeiset vientimarkkinat, sielläkin teollisuustilanne on heikko, Saksa, Ruotsi, jotka ovat meidän keskeisiä vientimarkkinoita, niin siellä talous myös kehittyy vaisusti ja se ei voi olla näkymättä tänne meidän vientiteollisuuteen ja PK-sektoriin asti. Palveluilla sitten tilanne on selvästi vakaampi, mutta ei sielläkään plussan puolella koko maassa olla. Seuraavaksi olisi tarkoitus katsoa hieman henkilöstön näkymiä, miten tämä vaisu taloustilanne vaikuttaa henkilöstötunnelmiin tai PK-yritysten tunnelmiin, pitää henkilöstöstään kiinni. Ja sen osalta voi sanoa, että varsin hyvä tilanne on edelleen ottaen huomioon hyvinkin heikot talousodotukset ja näkymät PK-yrityksissä. Eli siitä henkilöstöstä pidetään kiinni aika lailla viimeiseen asti, mutta kyllä täälläkin se taso on lipsunut enemmän sinne pakkasen puolelle. Eli ei tämän perusteella voi povata mitään työllisyyden kasvua nyt alkuvuodelle, mutta ei nyt mitään romahdustakaan. Eli tältä osin Suomen kohtuullisen vahva työllisyystilanne voi edelleen jatkua, mutta tietysti mitä pidempään heikko tilanne siellä yrityssektorissa kestää, niin kyllä se vääjäämättä myös alkaa heijastumaan sinne työntekijöihin ja palkansaajiin asti. Täällä myös erot eri toimialojen välillä ovat hyvinkin suuria, eli samaan tapaan kuin talousluottamusmittarit, niin rakentaminen, mutta myös teollisuus odottavat, että henkilöstön määrä supistuu. Sen sijaan sitten kaikkein suurin työllistävä sektori, toimiala, palvelut ovat pikkusen plussan puolella. Eli
Eli hyvinkin suuret erot eri toimialojen välillä näkyvät myös täällä. No mitä PK-yritykset sitten tekevät, kun kohtaavat tällaisen vaikean suhdannetilanteen ja joutuvat tekemään niitä sopeutustoimia ulkoisen paineen takia, niin kyllä aika moni pyrkii pitämään siitä henkilöstöstään kiinni, eli tehdään ensin muita tämmöisiä väliaikaisia ratkaisuja, on lomautuksia, työaikajärjestelyjä tai karsitaan vähän liiketoiminnan fokusta niihin ydinalueisiin ja vasta sitten sen jälkeen tulee esille se, että joudutaan sitten siitä omasta henkilöstöstä luopumaan tekemään irtisanomisia tai muita karsimisia. Eli kyllä tässäkin huomataan se, että kyllä ne PK-yrittäjät pyrkivät ihan viimeiseen asti pitämään niistä omista työntekijöistään kiinni. Ja ehkä yksi tekijä, minkä takia niistä pidetään myös kiinni, on se, että ollaan havaittu se, että sitten kun se kasvun hetki tulee, niin se työvoiman saatavuus on monesti se nousun este ja kasvun este. Itse asiassa tässäkin vaisussa suhdannetilanteessa työvoiman saatavuus on 1/6 PK-yrityksestä se pahin työllistämisen este. Eli kuinka paljon on osaavaa ja vapaata työvoimaa saatavilla, niin se on yhä edelleen jopa tässä suhdannetilanteessa ihan keskeinen työllistämisen este. Ei toki nyt enää suurin, vaan suurin este liittyy sitten tähän vaisuussuhdannetilanteeseen ja siihen, että ei yksinkertaisesti ole kasvua tai kasvunäkymiä, jolloin sitten ei lähdetä työllistämisen tielle tai lisää työllistetään niiden nykyisten työntekijöiden lisäksi. No sen lisäksi, että suhdannenäkymät ovat muuttuneet heikommaksi, niin kyllä hieman huolestuttavaa on se, että myös investointien odotukset ovat kääntyneet matalalla tasolla entisestään alemmaksi. Ja tämä sitten povaa sitä, että saattaa olla, että tästä pitkään kestäneestä, toista vuotta jo kestäneestä matalasuhdanteesta yksi seuraus voi olla se, että yritykset eivät ole investoineet kovinkaan voimakkaasti siihen uuteen kasvuun, jolloin sitten se kasvu, mikä tosiaan toivottavasti tämän vuoden sitten edetessä meidänkin kansantalouteen tulee, niin ei välttämättä ole ihan sellaista ryöpsähtävää tai voimakasta kasvua, koska ei niitä investointeja ole tehty siihen uuteen tuottavaan teknologiaan ja tuottaviin toimialoihin, eli tältä osin pieniä huolia siihen tulevan kasvunkin potentiaaliin. No positiivisia puolia, mitä tuossa aloituspuheenvuorossa ja nostettiin esiin, on se, että hinnat ovat tulleet alaspäin, ja ne hinnat ovat tulleet alaspäin sekä tämä kuluttajahintaindeksi, mutta myös PK-yritysten näkemät kustannukset tai kustannuskehitys on hiipunut ja tasaantunut. Edelleen kyllä PK-yritykset kokevat, että kustannukset nousevat tavallista nopeampaa vauhtia, mutta kyllä me ollaan päästy PK-yritysten puolellakin tästä kovimmasta inflaatiopiikistä ohi, ja se sitten pikkuhiljaa varmasti myös vakauttaa tilannetta ja näkymiä siellä PK-yritysten puolella samaan tapaan kuin sitten korkojen lasku, niin heijastuu ihan yhtä lailla sinne kuluttajiin, mutta myös sinne yrityskenttään. No yksi ehkä huolestuttava tämmöinen trendi, ei niinkään ehkä tämän mittauksen tulos, mutta jos katsotaan tätä pidempää historiaa, on, että kuinka meidän PK-yritykset ovat kokonaisuutena kasvuhakuisia. Jos katsotaan sieltä vuodesta 2016, jolloin puolet PK-yrityksistä oli joko voimakkaasti tai mahdollisuuksien mukaan halusivat hakea kasvua, niin nyt sitten tässä alkuvuoden 2024 mittauksessa se on enää reilu kolmannes, eli tämä kasvuhakusten yritysten määrä, heikko kehitys on kyllä hyvinkin huolestuttavaa ja ehkä puhuu vähän siitä samasta kuin nämä vaisut investointilukemat, eli kuinka meillä sitten on niitä tulevia kasvun tekijöitä ja sen takia on kyllä tärkeää, että meillä tehdään uudistuksia, jotta yhä useampi yrittäjä pystyy ja uskaltaa lähteä sille riskinoton tielle ja tekemään näitä kasvuponnisteluja. Eli kyllä tähän pitää kiinnittää ehdottomasti huomiota jatkossakin. Hyvä muistaa se, että se Suomen kasvu on vaan sitten kasvavien yritysten summa. Sieltä se tulee se koko kansantalouden kasvu. Niin näitä tekeviä käsiä ja riskiauttavia yrityksiä me kaivataan enemmän tähän maahan. No meillä tässä kyselytutkimuksessa oli nyt erityisteemana ilmastonmuutos, josta nostan pari kiinnostavaa kohtaa esille. Yksi oli se, että miten PK-yritykset suhtautuu näihin ilmastonmuutoksen hillitsemistoimiin, joka voidaan nähdä sekä mahdollisuutena, mutta myös sitten haasteena ja haittana. Ja tässä tämä erot PK-yritysten sisällä ovat suuria, mutta jakautuvat hyvinkin tasaisesti. Voi sanoa, että yksi neljäsosa näkee, että tämä ilmastonmuutos
aiheuttaa mahdollisuuksia, eli se on positiivinen, siitä voi hakea kasvua, uusia tuotteita, kysyntää. 1/4 näkee, että se on haaste, tulee ongelmia siihen omaan liiketoimintaan, ja sitten noin puolet ovat siinä kastissa, jotka ajattelevat, että nämä toimet eivät juurikaan vaikuta siihen omaan liiketoimintaan, eli erot tältäkin osin jakautuvat hyvin suuresti. Kiinnostavaa sitten se, kun katsotaan tätä kasvuhakuista ja varsinkin näitä voimakkaasti kasvuhakuisia yrityksiä, niin heidän joukossaan korostuu se, että tämä ilmastonmuutos nähdään tällaisena mahdollisuuksena siihen oman liiketoimintansa kasvattamiseen. Eli kun meillä niitä kasvuhakuisia on vähemmän, niin niiden joukossa sitten korostuu ne jotka sitten huomaavat, että tämä vihreä siirtymä, puhdas siirtymä, ilmastonmuutoksen tuomat tuotteiden ja palveluiden kysynnän muutokset ovat mahdollisuuksia pystyy hakemaan kasvua kotimaasta ja kansainvälisesti, eli tämä erottaa hyvin voimakkaasti sitten PK-yrityksiä myös tämän kasvuhakuisuudenkin suhteen. No sitten viimeisenä nostaisin esiin vielä PK-yritysten omat maksuvaikeudet. Meillä on ehkä nyt melkein vuoden verran puhuttu konkurssien suurista määristä Suomessa, jotka viime vuonna olivat hyvinkin koholla, ja pohdinnat ovat, että onko tämä tilanne helpottamassa tai onko tämä vielä voimakkaasti kasvamassa, niin jos kysytään PK-yrityksiltä laajasti, että onko maksuvaikeuksia, niin siellä taso on pikkusen nousussa, mutta ei mitenkään dramaattisesti tai hälyttävästi, mutta ehkä tämän pohjalta voi otaksua, että tässä alkuvuoden osalta suhdannetilanne heikko, PK-yrityksillä hieman maksuvaikeuksia, niin kyllä meillä varmasti niitä konkursseja nähdään myös tässä alkuvuoden aikana, eli ei tämä tilanne mitenkään ole kääntymässä dramaattisesti parempaa, mutta ei mitenkään nyt sitten romahtamassa heikompaankaan päin, mutta tämä hyvä todeta. Ja samaa hengenvetoa voi todeta, että valtaosalla PK-yrityksistä ei ole haasteita niiden omien laskujensa maksamisessa, vaan ne hoidetaan kunnolla eikä tällaisia viiveitä tai maksuongelmia heidän omassa toiminnassaan ole. Kiitos tästä ja katsotaan sitten vähän rahoituksen puolta. Hyvää huomenta. Tässä suhdannetilanteessa katson erityisesti siitä näkökulmasta, että millä tavalla rahoitusmarkkina mahdollistaa ja tukee tulevan kasvun rakentamista, investointeja, kasvuyritysten rahoitusta ja viennin mahdollistamista. Muutamia havaintoja perustuen näihin barometrin tuloksiin. Me palaan tähän myöhemmin, mutta nähdään siellä selkeästi, että PK-yritykset eivät riittävästi hyödynnä erilaisia viennin rahoitusratkaisuja, menettävät sen takia kauppaa ja altistuvat sellaisille luottotappioille, jotka on tarpeettomia. Kannattavuushaasteet näkyy, ne näkyy rästeinä ja maksuviiveinä, näkyy myöskin meidän Finveran lainakannan hoidossa. Ei kuitenkaan niin dramaattisesti, että kysymys olisi jostain poikkeuksellisesta, vaan sillä tavalla kuin miten tässä suhdanteessa olettaisikin olevan. Omistajan vaihdoksiin meillä on Suomessa suuri tarve. Nyt näyttää siltä, että yrityksiä on myynnissä, mutta ostajista on pula, mikä liittyy myös tähän suhdanneympäristöön ja korkotasoon. Rahoituksen saatavuuden koetaan heikentyneen, palaan siihen tarkemmin. Kasvusuunnitelmien heikentyminen toki vähentää itsessään rahoituksen kysyntää. Rahoituksen saatavuudessa nähdään lieviä muutoksia. Kysyntä kokonaisuutena on laskussa. Rahoitustahan yleensä haetaan nimenomaisesti kasvuun, uudistumiseen, investointeihin. Ja tässä ympäristössä se kokonaiskysyntä on hieman laskenut. Rahoituksen saatavuus tuon oikeanpuoleisen kuvan mittarin perusteella on suunnilleen ennallaan, mutta kun katsotaan tarkemmin, niin havaitaan, että erityisesti kasvuhakuisten yritysten osalta on niin, että yritykset on joutuneet lykkäämään näitä hankkeita tulevaisuuteen. Toivotaan ja uskotaan siihen, että ne toteutuu, mutta samalla myöskin kannustaisin yrityksiä siihen, että nyt rakennetaan sitä tulevan suhdanteen kasvun edellytyksiä, ja siinä mielessä olisi tärkeää saada nämä hankkeet etenemään. Osaltamme pyrimme rahoituksessa vaikuttamaan siihen, että rahoitusta kasvuhankkeisiin olisi Suomessa saatavilla. Nousua tosiaan 10% tuossa vasemmanpuoleisessa voimakkaasti kasvuhakuisten yritysten pylväässä.
Luottopolitiikka koetaan myöskin kiristyneen, eli yrityksiltä on tässä barometrissa vuosia kysytty sitä, että millä tavalla tämä luottopolitiikka koetaan. Tuossa on pieni kirjoitusvirhe, eli 36% sanoo nyt, että on kiristynyt paljon, mikä on merkittävä nousu kuitenkin tuonne 2 vuoden takaiseen. Katsotaan tarkemmin, että mistä tämä johtuu, niin rahan hinnan koetaan nousseen. Se on yksi keskeisimmistä tekijöistä. Itse näen, että siellä taustalla on ennen kaikkea se, että kun epävarmuus kasvaa, yritysten luottoluokitukset yleensä hieman heikkenee, ja vaikka luottopolitiikka itsessään pankissa olisi ennallaan, niin se vaikuttaa kuitenkin niin, että rahahinta kyseiselle yritykselle nousee. Voi olla niin, että myös tämä korkotason muutos jollain tavalla heijastelee tässä, koska muutos on aika dramaattisen suuri. Pankit itse raportoi EKP:lle ja Suomen Pankille heidän luottopolitiikkansa linjasta. Siellä nähdään lievää kiristymistä, eli sillä tavalla tämä havainto kuitenkin vastaa myös sitä, mitä pankit on itse raportoineet. Finnveran näkökulmasta tämä tarkoittaa erityisesti sitä, että silloin kun innovatiiviset yritykset, voimakkaasti kasvavat yritykset, investoivat yritykset etsii rahoitusta, niin Finnveran rooli korostuu, ja me ollaan tämä nähty myös sitten tuossa rahoitusmarkkinassa. Jos katsotaan yrityksen iän mukaan, yksi sellainen ryhmä, mistä me ollaan oltu huolissaan, on se, että kun on nuoria yrityksiä, jotka hakee niitä ensimmäisiä kasvuloikkia, harkitsee siirtymistä työnantajayritykseksi, niin saako ne rahoitusta? Tämän barometrin perusteella tässä ei ole erityisen suurta eroa tuon yrityksen iän mukaan, eli jatketaan tämän seuraamista. Nämä lukemat näyttää aika luontevilta, eli on hieman haasteellisempi saada rahoitusta nuorelle yritykselle. Se on ymmärrettävää, koska sieltä on vähemmän näyttöjä ja dataa tarjolla rahoittajille. Keskeisin Finnveran takaus pankkilainoille on tuolla voimakkaasti kasvuhakuisissa yrityksissä. Tämä on se, missä meidän tehtävä on kaikista keskeisin. Samalla myöskin sitten 8% haki suoraan Finnverasta rahoitusta. Meillähän on ennen kaikkea digitalisaatio- ja innovaatiohankkeisiin sekä ympäristömyönteisiin hankkeisiin erillisiä suoria vakuudettomia Finnveran lainoja, jotka on tehty yhteistyössä EIB-ryhmän kanssa. Suhdanne näkyy myös siinä, että rahoituksen käyttötarkoituksissa tämä investoinnit ja niin tuotekehitykseen kuin sitten kone- ja laiteinvestoinnit, niiden osuus hieman laskee ja sitten suhdanteen edellyttämä käyttöpääoma kasvaa. Juhana mainitsikin tästä investointien tilanteesta. Kyllä me ollaan pitkällä aikavälillä huolestuttavassa tilanteessa Suomessa, jos me emme saa meidän investointiastetta nousuun. Eli se on keskeinen tekijä siinä, että miten tuottavuus kehittyy, ja ilman vahvaa tuottavuutta meidän on hyvin vaikea ylläpitää talouskasvua tällä ikärakenteella. PK-yritysten viennistä nimellisarvoilla siellä nähdään jonkun verran nousua, mutta se selittyy pitkälti inflaatiolla. Meidän olisi välttämätöntä Suomessa pystyä laajentamaan meidän viennin hartioita. Meillä on tietyt veturiyritykset, jotka tekee hyvin suuren osan Suomen viennistä. Se altistaa meitä tietyn tyyppisille suhdanteille myös näiden toimialojen osalta. Olisi erinomaista, jos me pystyisimme löytämään Suomeen lisää keskisuuria viejiä. Ja tänne eteen myöskin Finnverassa teemme töitä. Yksi semmoinen keskeinen teema tähän liittyen on se, että miten me saisimme meidän PK-yritysten vientiosaamista, tai tässä tapauksessa tarkemmin viennin rahoituksen ja viennin riskeiltä suojautumisen osaamista kasvatettua. Kun barometrissa kysytään, että millä tavalla olette vientikauppojen maksut järjestäneet, niin me nähdään sieltä, että laskulla tai sitten ennakkomaksulla. No, laskun huono puoli on se, että mikäli ostaja ei maksakaan, siinä tulee se riski ostajasta, ja ennakkomaksussa on se huono puoli, että se on ostajalle huomattavasti hankalampi menettely. Meillä on olemassa erittäin toimivia instrumentteja, jotka mahdollistaa sekä riskeiltä suojautumisen että maksujen järjestämisen ostajalle. Saadaan paremmin kauppaa ja suojaudutaan riskeiltä. PK-yritykset hyödyntää näitä instrumentteja erittäin vähän. Me arvioidaan, että kysymys on osaamisesta. Suuryritykset, jotka sinänsä pystyvät kantamaan näitä riskejä paremmin, käyttävät näitä huomattavasti aktiivisemmin. Ja tässä yhteydessä Finnveran puolesta lupaan, että järjestää jokaiselle sellaiselle PK-yritykselle, joka tähän tarvitsee koulutusta, niin maksutonta koulutusta, ja autetaan käyttämään. Katsotaan, mitkä ne yrityksen markkinat on, katsotaan, millä instrumenteilla yritys parhaiten pystyisi siellä toimimaan. Ei puhuta vain Finnveran instrumenteista, vaan kaikista instrumenteista. Ehkä erityistapauksena mainitsen sitten vielä tuon Ukrainan, johon me olemme avanneet nyt sitten tämän kansallisen Ukrainan jälleenrakennusohjelman myötä jälleen näiden vientitakuiden myöntämisen. Eli
siinä on erinomainen mahdollisuus suomalaisille yrityksille. Nämä on ollutkin nyt suuren kiinnostuksen kohteena ja erittäin mielellään ollaan avaamassa suomalaisille PK-yrityksille vientimahdollisuuksia ja sitä kautta myöskin jalkaa sinne oven väliin toivottavasti mahdollisimman pian alkavan jälleenrakennuksen merkeissä. Meillä on mahdollisuus myös tarvittaessa myöntää suoraan Finnverasta vientiluottoja suomalaisen PK-yrityksen ostajalle ulkomailla, joka tekee sen kaupan klousaamisesta helpompaa ja koulutetaan näistä maksutta. Iso teema on myös se, että me näiden kasvuhakuisten yritysten rahoituksen saatavuus saadaan turvattua. Me ollaan kuitenkin siinä tilanteessa, että nyt rakennetaan perustaa sille tulevalle kasvulle ja siellä ne kasvuhakuiset yritykset, investoivat yritykset, tuotekehitykseen panostavat yritykset, jotka on lähdössä kaupallistamaan näitä innovaatioita, ne on ihan keskeisessä roolissa. Ja tähän me pyrimme tekemään kaiken mahdollisen, että näiden yritysten rahoitus olisi saatavilla. Ja investoinnit on toinen iso teema. On ymmärrettävää, että korkotason muutos lykkää investointeja, mutta siitä huolimatta meidän täytyy tehdä kaikki mahdollinen, että ne investoinnit, joita ollaan toteuttamassa, niin löytää rahoituksen silloin, kun ne on kaupallisesti järkeviä. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille alustajille ja nyt on mahdollisuus kysymyksiin. Sekä paikan päällä että netin äärellä oleville niin kuin muistuttaisin, että esitelkää nimenne ja tiedotusvälineenne. Ja jos olette paikan päällä, niin kysymykset tehdään tuonne mikrofoniin. Onko täällä puolella kenelläkään kysyttävää? Ei näytä olevan, eli siellä sitten siirrymme sitten haastattelun jälkeen sitten tämän jälkeen. Entäs siellä netin puolella? Onko siellä kysymyksiä? Täälläkään ei ole kysymyksiä tarjolla, eli lopetetaan tilaisuus sitten tähän näin, ja kiitoksia kaikille osallistujille, alustajille ja katselijoille. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos.